Девятнаест. Yhdeksäntoista. У кухини. Keittiössä. Имаш ли нову кухиню? Onko sinulla uusi keittiö? Što ćeš danas kuhati? Mitä sinä haluat tänään keittää? Kuhaš li na struju ili na plin? Keitätkö sähköllä vai kaasulla? Trebam li narezati luk? Leikkaanko minä sipulit? Trebam li oguliti krumpir? Kuorinko minä perunat? Trebam li oprati salatu? Pesenkö minä salaatin? Gdje su čaše? Missä ovat lasit? Gdje je posuđe? Missä ovat astiat? Gdje je pribor za jelo? Missä ovat ruokailuvälineet? Imaš li otvarač za konzerve? Onko sinulla purkinavaajaa? Imaš li otvarač za boce? Onko sinulla pullon avaajaa? Imaš li vadičep? Onko sinulla korkinavaajaa? Kuhaš li juhu u ovom loncu? Keitätkö sinä keiton tässä kattilassa? Pržiš li ribu u ovoj tavi? Paistatko sinä kalan tällä pannulla? Pečeš li povrće na ovom roštilju? Grillaatko sinä vihannekset tällä grillillä? Postavljam stol. Minä katan pöydän. Ovdje su noževi, vilice i žlice. Tässä ovat veitset, haarukat ja lusikat. Ovdje su čaše, tanjuri i salvete. Tässä ovat lasit, lautaset ja lautasliinat.